Taidehallissa oli laaja ryijynäyttely, jonka avajaisia juhlisti läsnäolollaan tasavallan presidentti puolisoineen. Tämän monumentaalisen ryijyn tekijä on Akseli Galleen-Kallela. Vappu Niittylän ryijykolmoset. Näyttelyn ryijyt on valmistettu vuosien 1695 ja 1956 välillä. Porkkalan tie oli vuoden päivät sellaisessa kunnossa, että matkanteko kävi tasaisemmin viereisellä pellolla. Onneksi nyt on alettu parantaa tien pintaa ja tasoittaa peltoa, joten pian saammekin allemme komean ja leveän autostraadan. Kovaa kamppailu käytiin tässä päivänä muutamana Työväen Shakkikerhon pelihuoneessa. Työväen Shakkiliiton nykyinen puheenjohtaja ja mestari Unto Laakso ja entinen puheenjohtaja Kosti Marttinen kävivät pikapelikamppailun. Muna osoittautui kanaa viisaammaksi ja nuorempi voitti tällä kertaa kauniilla pussimattiasemalla. Unkari-seura järjesti juhlan elokuvateatteri Rexissä, jossa esitettiin unkarilainen elokuva Karuselli. Ennen esityksen alkua sai yleisö antaa oman apunsa Unkarille suosikkitähtensä välityksellä, sillä koko näyttelijäkaartimme oli keräämässä varoja ja apuna oli sieviä unkarilaistyttöjä. Juhlassa lauloi politeknikkojen kuoro Ossi Elokkaan johdolla. Ja nyt esittelemme teille hieman valokuvaajan työtä ja pistäydymme UA:n ateljeessa Kasarmikadulla ja teemme Arskan kanssa kuvan kahdesta sievästä mannekiinista. Hetkinen hiljaa, sanoi valokuvaaja, kun ruumista kuvasi. Negatiivi kehitetään aivan pimeässä. Ja kun suurennuskone on vähän liioitellut asiaa, on kuva suurin piirtein valmis. Usein tulee äkkilähtö. Nyt rienemme presidentti Kekkosen mukaan aamukävelylle ja teemme kuvasarjan hänestä ja hänen pikkuystävistään. Ensimmäinen kansainvälinen metsänäyttely pidettiin Tukholmassa. Hevosen aika ei vielä ole metsässä kokonaan ohi, mutta koneiden kolina ja bensiinin katku kertovat meille, että olemme tulleet koneiden aikakauteen. Ja koneistaminen merkitsee aina työn rationalisointia. 12 maata esittivät näyttelyssä, mitä he voivat tarjota jätkän, justeerin ja hevosen tilalle. Ja menestyviä kilpailijoita kyllä löytyi. We'll be right back.
Metsätöiden hevosvoimat ovat nykyään konepellin alla ja neljän kaakin kavion tilalla on telaketju.